Mio on jotenkin aina ollut kauhean aktiivinen niin kuin yrittäessään päästä vuorovaikutukseen, mutta että ne keinot on ollut mitättömät, että puhe tosiaan jäi ne vähäisetkin sanat silloin parivuotiaana pois, ja sen jälkeen lähinnä on niin kuin sanoi alku- ja lopputavuja, että Miolla on niin kuin semmoinen kielen tuottamisen vaikeus myöskin ihan, että hän ei niin kuin saa niitä sanoja ulos, mitä hän niin kuin haluaisi. Puheterapeutti puhui, että tukiviittomat saattaisi myöskin olla sellainen. Hän oli semmoinen käsitys, että Mio oppisi käyttämään niitä ja hyötyisi kovasti. Mutta me vanhemmat oltiin jotenkin ennakkoluuloisia tukiviittomiin liittyen. Me ajateltiin, että no eihän Mio tarvitse sitten oppiikaan puhumaan. Me oltiin kovasti vielä niin kuin siinä toivossa, että Mion puhe kehittyy, että siitä tulisi niin kuin sellainen pääkommunikaatiokeino. Ja nyt mä ajattelen, että ne tukiviittomat on tosi merkityksellinen osa Mion kommunikaatiossa, että Mio käyttää niitä niinku aivan niinku jatkuvasti, että niinku sanoja alku- ja lopputavuja ja tukiviittomia ja kuvia. Ja sitten itse asiassa mun mielestä niinku hirveän tärkeä pienten autististen lasten vanhempien niinku ymmärtää, että kommunikaatio on niinku semmoinen asia, mihin kannattaa niinku panostaa. Että se on oikeastaan niinku kaiken A ja O, kun miettii sille, jos ajattelee niinku ihan kenenkä tahansa ihmisen vaikka mielenterveyttä, että kuinka merkityksellistä se on, että on niin kuin sanoja sille, että mitä tuntee ja mitä ajattelee ja mitä toivoo ja mistä haaveilee. Ja sitten tuli kuvat. Ja kuvat on sellainen asia, että ne on edelleenkin Miolle tosi tärkeä asia. Että Mion päivän tekemiset on strukturoitu kuviin. Ja silleen kun mä ajattelen, että mulla on kalenteri, johon mä laitan kaikki, mitä mä kuvittelen tekeväni, jotkut merkitykselliset asiat jo etukäteen, niin samalla tavalla mä ajattelen, että se on Mio palvelu, että Mio ei ihan hukassa. Että jos ei niin kuin aina ymmärrä kaikkea, mitä ympärillä tapahtuu, niin ne kuvat on niin kuin semmoinen, mikä selkentää sitä arkea. Meidän koti oli oikeastaan niin kuin päällystetty. Seinässä luki seinä ja pöydässä pöytä ja niin kuin sellaisia niin kuin kirjallisia ilmaisuja kaikille tavaroille. Et mä muistan kerrankin Paavo oli lähdössä kauppaan ja sitten niin kuin huikkasi siinä lähtiessä, että tuleeko kellekään mieleen, mitäs vielä pitäisi tuoda. Ja Mio tuli ja hänellä oli viinirypäleiden kuvalappu kädessä ja näytti isälleen ja me oltiin ihan, että vau, wow,